lähtee nyt. No niin, eli siis kun sä aloitat tämän vesipaikan, Lake Kingdomi, niin tässä on yksi juttu, kun te olette vetänyt tämän ekan bossi, joka on... Tästä pääsee nopeammin, se oikea reitti on liian pitkä. Mut siis... Noin. Sitten sä vedät tälle tyypille. Tälleen. Sitten sä vedät tälleen. Sitten sä vedät tohon. Sitten sä odotat aika loppuu.